Niin yks vastaan ykköstä nyt, nyt sä uskallat ottaa revanssin. Ootko varma tästä? Yks. Eiks mä voittanut sen silloin? Taisit jopa voittaa. Kohti, että kastilo on mä en oppinut kertaakaan. Mennään tähän nyt, no niin. Nyt te tulis olla oikein mappi, mitä mä en oppinut vielä. Nää muistuttaa tosi paljon niitä niinku normia. Sovitaanko me joku hahmo, että on täällä sama? Ei, sä saat ottaa ihan mikä itse haluut. Miks sä saa valita tällä ihan mätä? Tosiaan nää tota muistuttaa nää mapit aika paljon niitä niinku... Tähän muistuttaa tota, mikä tän mapin... Kyllä sä tiedät, mistä mä puhun. Kyllä sä tiedät, mitä tää muistuttaa, sitä yhtä toista. Mennään nyt, kun mä pääsen peliin. Mä muistan tän nimeä yhtään. Se Meksikon mappi, saakeli! No, tää on perses! Tää on perses, kun tää näyttää tän näin. Ja pitäis paljon kivempi, kun se tulis yllätyks. Mut tää on niinku typerää, kun tää... Tässä tää on niinku... Nää mapit on niin pieni, että tässä näkee heti tonne, missä vastustaja on ja tälleen. Jep. Missä sä oot? En mä oo missään, mä oon... Missä sä oot? Mä oon kännissä. Pelottava. On se... Mitä on siellä, sniperi? Mitä? Mitä mun pitää painaa, että tässä tulee näitä oikeat jutskot? No niin, ei sitten. Yes, headshot! Ei olisi pitänyt ottaa tätä. Mä olisin pleikalla ehkä tiennyt, mitä noin näppäimet tekee, mutta en mä tässä PC-lläkään muistanut näppäimiä. No niin, et rupe nössöilään sitten. Sä voit melkein jo tietää, mikä ahmo mulla. En kyllä, mä tiedän mikä. Oletan, että sulla on kans se ahmo. A steady blade balance his soul. Vitsi, mulla on rumaskin niitä. Mulla on iskini tällä. No, mulla on kuin ihan ihme mikä tää Black Watch vai mikä tää. No miksi sulla on se? Se on ihan hirveen näköinen. Tää oniskini on törkeen hieno ja sulla on täällä niinku pelin rumin kentskini. Miksi sä käytät tätä hei? Nyt on reilu taistelu. Nyt on tasainen taistelu. Tää ei tässä ei pitänyt mitään. Mä olen vaan viskoa näitä surkenee menemään. Joi muun osu! Ei tässä ole tosiaan mitään järkeä enää. Ei vittu! Sieltä se tuli... Miten? Miksi mun meleet ei osunut suhun, hei? Mikä meleet? No mun hyvät meleetykset. Moi! Ota siitä. Ei vittu! Mä... Yes! Mitä? Se on siinä. Ei nyt turhaan kutsu mua Genshimestä, ei mitään. Meikä on steady paid balance soul. Meikä hoitaa Genshin kyllä. Mä en halua ottaa tota Orisaa, kun mä en osaa pelaa sillä yhtään. No, ota nyt se Orisa vaan sieltä. Orisa. En ota. Orisa. Mut jos sulla on joku Tracer, niin tää on käynyt taas tosi typerä matchup. No katsotaanpa. Ei, tää on taas sama kuin äsken, niin tää molemmat vaan teleporttailee ympäri, sä yrittää vaan riehua, mikä kerkee tää. Vittu kun ei muista näppäimiä. Mä kuulin sut. Jep, mäkin kuulin sut. Mä näen sut. Mitä? Mitä? Missä on? Pitch. Missä? En saanut HP. Älä kelasta aikaista. Mä yritin saanut mun HP takaisin, mä olin liian myöhässä, mä en saanut mitään. Niin varma. Miten mä en osu kertaakaan, saakeli? Haluatko tulla tänne? Mulla on... Ui, missä sä menet? Tyttö, lopeta! Baby. baby, lopeta. Ei, miten? Mä menin suoraan noit sun... Teleportti suoraan noit sun panoksia no, päin. Pitäis taas tietää, ketä niinku pelataan ammatikseen. No niinpä niin. Anaali rouva tässä, terve! Anna mennä. Se on erhe. Näin vois kuvitella, mutta aina se ei mee. Aina elämä ei oo näin yksinkertaista. Jep. No niin. Smoke weed every day. Oh, säkin otit tämän näin. No niin. GG, mä luotin, että saatat sen anaaliherran sieltä, mutta ei sitten. Älä nyt paljasta koko ajan itse. Tää pitää mennä kyykyssä sillä lailla hiljaa, ettei kuule toisen askel. Pelataan länkkärillä, tää ei mitenkään tarkoitus hiippaa tällä se lukolla. Jep. Ei vittu äiti! Jeehehe! Se on taas, kuka tasoittaa tilanteen. Se on tasan. Sulla on joku puolet täältä. Tää... Onks tää viiteä vai kolmea? Mun mielestä tää on tota viiteä. Mä en oo kyllähän sota varma tosta. Pitsi mä kattoo jostain tätä. Mä en tiedä. En mä uskalla edes painaa mitään. Mä vaan poistan vahingossa tän pelin tai jotain vastaavaa, jos mä menen vaihtaa tän asetukset tai tällaista. Tai ehkä mä en tee sitä. Ehkä mä oon tuon parasta. Hei!
Mut sulla on chance, sulla on chance, mä pelasin tänään Overwatchia aikaisemmin tota pleikalla. Niin justiin pelasin tätä, justiin 1v1, niin mä voitin tota meillä Roadhogin. Et se on ihan mahdollisuus voittaa. Ai niin, kun sä voit hiilaa itse, mä edes muista. Niin, säkin voitit, sä selit. Miten ei? Lopeta! Ei saa juoda eessä. Nyt lopeta, ui! Ei, lopeta! Lopeta tuu tänne, get over here! Please, please! Ei, mulla lata! Älä mene karku. No pakko. Yes! Ei vittu! Mä vedin eessään siihen kulman takaa, mä olin rotta, mä vedin eessään kulman takaa, et voinu arvaa. Mä en ihan osunu sun, kun sä vedit just sinne taakke. Noopa joo. Nyt on valmis rottailee. Rotan paluu tää näin. Rotan paluu. Tää mikä Lord of the Rings on. Rotan paluu ku klonkku. Jep. Joo. Mikä pousi? Mä en tiedä, mulla on joku tolla hieno pousi. Vääks nätti? Mä en tiedä, tyylikäs pousi. Mä en tiedä, mistä mä sain ton. Mä tiedän, missä sä oot kyllä. Miksi mä voit teleporttaa? Mä yritin teleporttaa, mä halusin teleporttaa johonkin katolle, mutta ei se taida onnistu. Mä uskallan teleporttaa, kun mä teleporttaan kumminkin sun viereen ja sitten tota... Tulee naps. Jep. The shadows. From the shadows. Kuuluu jostain. Sieltä! Oi vittu! Oi vittu äiti! Ei, mitä? Miten sä sait mut vielä? Come on! Mä sain sut tuonut puolet HP:stä niin kuin se itse mua kertaakaan. Tää ei ollut reilua. Okei, mulla on luottoa tähän. Mä en tiedä, miksi mulla on luottoa tähän. Ei pitäisi olla millään logiikalla luottoa nyt, mutta nyt mulla on luottoa jostain syystä, niin... Mä ajattelin hoitaa tän kotiin. No. Kato, kun mä hoidan yhdellä headshotilla, vedän jonkun trickshotin tähän alkuun. Mä oikeesti, mä vedän trickshotin tähän alkuun, kato vaikka. Anna tulla. Mä ois nähny sua. Kulma naps. No piti ampua johonkin, mä en tiedä missä oot. Mä en nähny sua mistään, niin... Älä viitti, tuolla on lähelle! Sä teet käytä nyt jotain koodeja, hei. No, ei saa tommosia tehdä. Mitä, hei? Sniper! Sniper! Let's menti. Älä mene sillä spiderin karkuun. Todellakin mä menen sua karkuun, kun sä yrität jäädyttää mut heti, jos mä tuun lähelle. Ei, älä lopeta! Mä oon ihan kuumotuksis täällä näin. Missä sä oot? Siellä! Sniper! Osuiks mä? Ei, se osu tohon vuuriin. Mä katsoin, että osuiks mä sun tolla. Vittu, se teki paljon damakea. Tuu pitu ämmä tänne näin. Moi. EI! Sniper, kuka on Saakeli! Ei olisi pitänyt ottaa tätä, mä vaan kokeilin, että mulla oli luotto, että mä snaippaan tän, mutta jätkä meni johtoon tolla. Meninkö? Tai sit mennä. Nyt olisiko 4-3 tilanne, tää on nyt match point, jos sä tän voitat, niin sä voitat tän koko jutu. Musta tuntuu, että mä en voitat tätä. Saattaa olla, mut ei sitä tiiä. Älä nuolla sen, kun tipahtaa. Ei, tää on ihan perse. Sulla on hullu nätti skini. Missä sä tonsa? Mikä skini toi on? Mä en oo koskaan nähnytkään. Tai sitä zombia tai mikä se oli. No Solle, miksi mä sanon tuolla? Toi hullu nätti. Miten sä osuit? Voi Jeesus sun kaa. Jätkä munkit tää ihan täysin. Missä sä meet siellä? Yes. Missä sä oot? Enpä missä. Ei vittu, mä kuolen, kun mä en tiedä missä sä oot. Vittu. Ei, yes. Aika. Se on 4-4. Se on ratkaiseva. Seuraava ratkaisee kaiken. Tulee nyt joku hyvä haama tai joku. Ei, tässä ei oo mitään hyvää nyt. Tässä ei oo mikään näistä ei oo hyvä. Tässä ei oo mikään näistä kyllä oikeesti hyvä. Ei, mä otan riski. Ota se sniperi. Ai että nyt on vähän kuumotuksessa. Nimittäin tää ei ollu hyvä ratkaisu. Jos mä haluisin voittaa tän, niin tää ei oo se turvallisen ratkaisu, mutta tota... Ai, sä otit? Mä otin sen. Mut mä ajattelin voittaa tän silti, ei mitä hätää. Sulla on joku rottataktiikka. Sä heität se ihme mädän paskan tonne noin. Mädän paska.
Saa sen mädän paska. Mikä on sulle mätä paska? Älä vittu quickscopaa missä. Sija sä oli. Yii, mä olin niin lähellä quickscopassut tos noin. Missä vitus sä oot? Saat kyllä mut kiinni, jos siitä on kiinni. Mä en pysty oikeesti osuun sun millään, sen takia mä tiesin, että tää on hullu riski. Mut sä pystyt one-shottaan meikäläisen. Niin, jos mä osun sua päähän, mut tiedätkö kuin vaikea täällä osuu? Lennä, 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 mistä tää menee, mistä tää tekee, mitä sä teet, hei bre? Bre! Lopeta! Nonne, GG! Ei ollut pitänyt ottaa tätä, ei ollut pitänyt ottaa tätä, ei ollut vörtti. Ei ollut vörtti, mä tiesin, että tää tulee kostautua, mutta oli pakko kokeilla trickshottaa. Ai niin, sä voit saada kans play of the game. Noni. Ihan tuli... mätä play of the game. Sharps, mikä sharpshooter? Sharpshooter, tosi tarkkaa, kato tää näin. Toi osu, se osu siihen seinään, niin sekin... Niinku, se kertoo nykyään, mikä niinku, tai minkä takia sai ton. Kyllä se on kertonut aika pitkään jo tyyli. Tai siis se ei kerro sitä aina edes, mutta jos se on tuolla niinku joku sharpshooter tai jos se on joku lifesaver tai tällainen shutdown, niin ne on mun mielestä lukenut siinä aika pitkään jo. Hittolainen meni häviin ton noin. No ei tätä. Ei sun kannata enää pelaa tätä ammatikseen. No ei kyllä, pitäis lopettaa. Nyt kokeillaan joku toinen mappi vielä. Kai sä valitsit oikein hahmon. No valitsi tottakai. A steady blade balances his own. Mä oletan, että säkin otit samaa. Tottakai. Mulla on vielä hullu victory posikin tällä. Sulla on ruma skin ja sulla on ruma victory posi. Toi ei oo sallittu. Haista. Kaiken logiikan mukaan mun pitäis voittaa tämä näin. Mistä sä tulit jo? Mä en tiennyt mistä sä tulit. Pystyy hajottaa ton portin, tietsä. Mistä mä voin tietää? No mistä? Et oikein mistä? Missä sä menet? Tää on hyvä paikka tää sisään. Missä sä olet? Tää on sisään. Yes, missä sit on? Mä en. Oh, ota tästä. Oh. Miten mä sun kimmotettu noit suhun? Hei, come on. Ei! Ei mitään, ei! Ei voi! Miten mä menin ryssiin tonne? Tuo oli niin mun matsi taas. Ei voi tehdä tollas. Tää on muuten ihan perseestä taas tää matsi, sano vaan. Mä haluun välttää sitä ilmataista, niin mä otin tää anaaliherran täältä näin. Otitko sä anaaliherran? Otin. Siis se ilmataistelu olisi niinku logiikan mukaan järkevä, että silloin se on tuuri kumpi voittaa, mut nyt se on todennäköisesti silleen, että sä voitat, niin ei olisi pitänyt ottaa. Ah, säkin otit, no niin! Ui, se oikein, se meni ihan mun viereen! Ui. Okei, vois lopettaa ton noin. Missä on Teri? Siellä on Teri. Ei tässä pysty osuu edes. Miten sä osuit ton? Please lopeta! Mitä? Ei! Lopeta heti! Lopeta heti! Miten? Kyllä sä tiedät, kuka on anaali mestari. Kuka on se on hardcore PC Master Race pelaaja? No niin. Nyt ollaan riski. Mä en tiedä mikä on sulle riski. Sä ihan 2-0, ei sulla riskejä vielä tässä kohtaa. On. Jos on vielä 3 jäljellä, niin voi vähän. Se on kyllä totta, mut mä en tiedä mikä sulle on riski. Mikä riski? Ai riski, sä kutsut tota riskiksi sun mielessä vai? Mikä siinä? Ei, mitä se on? Mun omaa tota hemmetin seinää päin tossa. Ai, otin se heti, mä menin vaan munkille. Missä sä oot? No mä mietin ihan samaa susta. Hito rotta. Tuo nauru ei kilpaa hyvää. Ei vittu. Missä sä menet? No missä sä oot? Älä mitä niin, mä oon täällä ihan fiksuilla alueella. Fiksuilla alueella. Aa, siellä, kit. Paljastit itse. Ai niinku tässä voi hiilaa, nää on niin muu... Ei, nää on ihan epistä nää. Jep.
Ei sillä alkusotilla sit ollu mitään väliä. Voi vittu mä menen nakki sua. Älä yritä! Yes! Se on se pommi, joka pelasti meikä. Toi pommi on perunaan hyvä, kun sillä vaan osuu kerran, niin se tekee puolet HP:stä tyyliin. Ei, mä en halua tätä tän... Mitäs kumpikaan jättäis Farahiin, hei? Ei, ei tietenkään. Ei missään nimessä. Mä en tiedä, mikä sieltä tulee. Mä oon ihan sama, ota se Farahiin, mä ammun sitä alas. Mä otin Reaperin, mä ammun sitä alas siellä. Ah, no niin. No niin. Tykittää taas sitä epätoivosta munkkipaunoksia täällä ja yrittää osua. Tää meni jo 6 kerrallaan, sit mä yritin vaan munkki. Bam, bam, bam. Joo, kuuluu ne naksutukset vaan täältä. Tuus tänne mestoille nyt. Koko ajan. Mä oon jo mestoi, sä et oo. Vittu onhan. Tuu nyt tänne näin. Ui, siellä. Miten sä osuit? No mä oon tarkka. Mulla on aimbotti. No se sulla ainakin on. Miten taas? Lopeta hei! Please lopeta! Ei! Yes! Yes! Tuo oli ihan munkki. Nyt ollaan tasoissa. Se on tasaa, se on tasaa. Tuo on ihan paska peli. Tää on hullun kuumotus kyllä. Mä tiedän, että on parempi ratkaisu kuin tää, minkä mä otan, mutta ehkä mä vedän tällä. Ehkä mä luotan tähän mä luotan mun valintakykyyn ja otan tämän näin. Mäkin. Jotenkin mä voin veikata, että sulla on sama kuin mulla. Hei, kato! Tois muuten on hyvä, mut kun tuota tolle voi hiilaa itteänsä, niin se on vähän ongelma. Jep, mä otin sen takia riskillä. Oi. Mut en toisaalta mäkään pysty hiilaamaan, niin se on silleen jees. Toisaalta tässä pitäis oikeesti poistaa noin hiilaarit. No, hiilarit on niin typeriä tässä näin kaikki noin. Tai siis niinku hiilaa, että on pystyy hiilaa itseään, se tarkoitan niitä niinku. Mitä sieltä? Joo, lopeta hei, please, lopeta! Mitä? Joo, okei, okay, GG, mä hävisin tämän. No niin, kuoli. No niin. Ei tää voinu pärjätä, sä olit niin kaukana koko ajan, että tiesin, että tää on hirveen riski. Mä pyrin sen takia kaukana, kun ei taas ollu muuten. Joo, joo. Tässä taitaa olla itseasiassa yksi ihan selvästi paras ratkaisu, mutta mä... No okei, okay, mä pelon Genshin niin paljon, ehkä mä en ota sitä. Viitun nöössä. Genshin veli. Jep. Kyllä mä luotan tähän näin. Palomies Sami on verraton. Mitä? Hän meidän sankari on. Sami kyllä ei oo nyt pelaamassa, harmi. Lopetti jo. Sami on softcore. Softcore, hän lähti vaan mukamassa tekee videoita, meni vaan nukkuun. Jep. Vaimo pakotti. Se oli teka, ei god damn it! Yes. Vitjat! Mä voin hävitä sulle toista kertaa putkeen tälleen. Tää menee nöyryttäväks kohta. Mä nöyryytän sut. No jep! Se please hävi joku kerta. Oh. Oi että. Too easy, too easy. Turpa kiinni. Nyt palomies Sami ei oo auttamassa. Mä ajattelin hoitaa tää ilmankin sitä. Ah, no niin. Ai sä päädyt tällaiseen ratkaisuun vai? Et ees ollut tossa ovella mua vastas. Kä? Et ees ollut ovella mua vastassa. Tai tossa. Missä ovella? No siinä. Moi, mitä helppi! Lopeta tollain hei! Tosi yllätyksiä ei saa tehdä. Mulla meni, tuli melkein sydän kohtas. Nonni, GG. Sinne meni mun voitto. Yritän saada sua näkyviin, sillä mä oon tykitä ympärisää täysin. Mulla on helti, mulla ei mitään. Mä kyllä hävisin tän, kun sä voit vittu hiilata. Niinpä. No niin mä tuulisin tonkin. No niin. Nää hiilerityypit on kyllä niin huijauksia tässä näin. Ne. Huh. Okei, okay, nyt ei pelleillä.
Nyt ei pelle. Pitää tasoittaa tilanne. Mut mä en halua toista 5-4 tappia. Mun pitää voittaa täällä. Sit se voitais hyväksyä, että tuli tasapeli, niin molemmat voitti 5-4, niin mun pitäis nyt voittaa vielä 2 putkea, niin ei tuu helppo ole. Oh my god. Ei oo todellista! Eikä. No nyt pitäis luottaa palomies Samiin. Mitä? Et sä jääny mihinkään kämppiin, hei! Hiljaa, hyvä tulee. Missä hiton nakkisohjassa oot siellä? Miten? Lopeta heti! Ei! Saakeli! Ai hittolainen! Tää ei oo kivaa tällänen. Ai jättä. Noniin, GG. Anna mulle edes play of the game. Mä saan äsken play of the game. Sille. No ei, mitä sun play of the game mukaan? Ei tollu ois hieno. Sitten on sneaker tai... Mitä se on hirveet tuloa, kun aimbotti oikeesti kyllä käytös? Mikä aimbotti sulla on? Jaa, nonni. GG, anna mulle leveli, mä haluun lootboxi. Mikä tää on tässä? Joo, kyllä tää saa riittää meikällekin. Leave game, GG. Ei enää ikinä.